paranemisen polkuhan lähtee hyvin hitaasti liikenteeseen. Siellä mennään pari askel taakse ja yksi eteenpäin. Oikeastaan, että kun ei tämä tule yhdessä yössä, niin ei tämä voi poistuakaan yhdessä yössä, vaan tämä on pitempi prosessi. On mielestäni tärkeää, että on kärsivällinen. Kun alkoholia ihminen on käyttänyt riippuvuustasoisesti, aivojen toiminta on muuttunut siten, että se on hyvin impulssihakuista ja aika nopeatempoista, ja myöskin se kärsivällisyys odottaa asioita usein on heikentynyt. Pelkästään alkoholin vaikutuksesta toipumiseen menee 6 kuukautta meidän aivojen kognitiivisten toimintojen osalta, esimerkiksi muistin, päättelykyvyn ja keskittymisen osalta. Me täällä jotenkin alleviivataan niitä raitistumistarinoita. Mulla oli talo, perhe, yritys, join ne kaikki, kävin pohjalla, raitistuin, nyt mulla on uusi yritys, mulla on uusi hieno auto ja uusi vaimo. Ja tämä on tavallaan se mielikuva, mikä meille syntyy siitä, että niin kuin, mitä se tarkoittaa, se päihdeongelmasta kuntoutuminen. Ja kun mä oon omassa työssäni kohdannut sitä, kun mun tulee potilaita, ihan raavaita miehiäkin, jotka istuu siihen tuoliin ja alkaa itkemään, kun ei musta ole tohon. Ne on aivan liian kovia odotuksia. Ja se tuhoaa tavallaan sen edellytyksen, että he voisivat edes parantua, koska he ajattelevat, että musta ei ole tämä. He uskaltavat tulla hoitoonkin paljon niin kuin aikaisemmassa vaiheessa tai paljon helpommin, kun eivät kuvittele, että pitää tehdä urotekoja, olla sankari. Monet ajattelee sitä, että se on niin kuin kärvistelyä ja hampaat yhdessä tässä ollaan. Mutta jos mun tekisi mieli, niin totta kai mä joisin. Ei sitä kukaan pysty olla määräänsä kauempaa juomatta, mutta mä teen töitä sen eteen, että mun ei enää tarvitse juoda. Mä tykkään tästä olosta näin ja kunnioitan sitä ainetta sen verran, että pidän siihen sen turvallisen välimatkan. Eli mulla on ollut yksi potilas, joka hänellä oli paha alkoholiriippuvuus, hän pystyi saamaan sen poikki sen käytön ja kävi mun vastaanotolla sitten sillä harvakseltaan kerran vuodessa 20 vuoden ajan. Oli raittiina. Kaikki asiat oli kunnossa, ei ollut mitään stressiä ja raha-asiat kunnossa ja perheasiat kunnossa ja kaikki kunnossa. Päätin, että mennään nyt, tuossa on tuommoinen viinitila, missä tehdään oikein tätä Ranskan hienointa champagnea, niin mennään katsomaan vähän sinne ja siellä tarjottiin sitten vähän champagnea. No kyllä tätä täytyy maistaa, kun tämä on maailman parasta champagnea. Ja siitä yhdestä lasillisesta pam, hän rupesi juomaan ihan hallitsemattomasti, joutui Ranskassa sairaalaan sen takia, kun ei pystynyt lopettaa juomista. Eli siis 20 vuoden jälkeen yhdestä lasillisesta se lähti. Eli se oli aivoissa muistissa se alkoholimielihyvä. Ja kun sen sytytti uudestaan sillä yhdellä, niin sitten se meni semmoiseksi täysin kontrolloimattomaksi. Sun pitää määritellä itsesi uudelleen. Jos hän jää heilumaan sinne väliin, että olenko nyt alkoholista identiteetillä vai onko minulla jo uusi identiteetti, niin se riski, että hän alkaa uudelleen käyttämään vaikeassa paikassa, on isompi. Se, että tiedostamme, että näitä muutoksia kun teemme, se johtaa pikkuhiljaa parempaan, mutta että pystymme jotenkin näkemään sen huomisen tai ensi viikon yli vähän pidemmälle tulevaisuuteen, se auttaa oleellisesti. Et siinä toipumisen alkuvaiheessa tuki on todella tärkeää, ettei jää yksin näiden tunteiden ja tilanteiden kanssa. Tämä on ihan selvää, että jos sulla on niin kuin joko mennyt paljon aikaa juomiseen tai että se on sulle henkisesti, psyykkisesti tärkeä, niin jotain pitää löytää tilalle. Ja siinä toki, niin kun jos puhutaan tavallaan tämmöisestä lieväasteisesta riippuvuudesta tai kohtuukäytöstä, kun ihmiset lopettaa, niin silloin me esimerkiksi tuetaan siihen, että joku vanha harrastus, joka on ollut joskus, joka on jäänyt, vaikka kun on työelämä, perhe-elämä vienyt, niin jospa sen aloittaisi uudelleen ja löytäisi sieltä sitä uutta intoa tai lähtisi rohkeasti kokeilemaan jotain uutta. Ja usein me niin neuvotaan myös, että ota joku muu mukaan, koska yksin tekeminen on aina vaikeaa. Ja jos ei saa, niin sitten on erilaiset yhteisöt. On erilaisia, on kerhoja, on niin kuin kansalaistoimintaa, joihin voi sitten myös hakeutua siinä omassa lähipiirissä, vaikka ei ole. Ja sieltä voi löytää sitä uutta merkityksellistä siihen omaan elämään.